kiitos vaan Elli Serkolle haasteesta ja jatkoajasta, jonka sen suorittamiseen sain, kun tuli noita työkiireitä sun muita. Jotta haaste saataisiin leviämään myös muiden kuin hevosharrastajien piiriin, kun se tuolla heppajuttujen kautta tuli mulle, niin Noki tän. Mä ajattelin käyttää avustajani täällä tätä kuvassa näkyvää Noki-koiraa, joka on vallan innoissaan jo. Noki sivu. Ja Nokin tehtävänä olisi nyt tuolla jossain, näkyy ehkä, tai sitten ei kuvassa, yksinäinen ottotölkki, mikä on olennainen osa haastetta. Ja Nokin tehtävänä olisi sitten noutaa mulle tuo tölkki tuolta. Ja katsotaan kuin siinä käy, kuinka tyhjä se tölkki on, kun se tuolta tulee. Luovutusasento ei tähän valitettavasti keritty tällä. Ei ota taskusta itse. Harjoitella tällä aikataululla. No niin, Noki, istu. Noki. Hai tölkki. Tuo. Hei, Noki. Hai tölkki. Hyvä, tuo. Ei, kun anna käteen se mulle. Tänne näin. Noki. Anna käteen. Kiitos. Hyvä, Noki. Ihan se ei nyt käteen osunut. Kun jokainen, joka koiran tuntee, niin tietää, että se ei ole maailman rauhallisin yksilö. Noki. Tuus tähän. Noki. Käy. Maahan. Ja nyt me sitten aiotaankin siis Nokin kanssa nautiskella täällä tämä Otto. Tai Noki ei siitä kyllä tule saamaan mitään, se vähän kuohuu sattuneesta syystä. Noin, nyt se olisi auki. Että otetaan yhdet sille. Ja sitten, jotta tämä haaste jatkuisi, niin mä haluaisin haastaa ensinnäkin Veera Saaren. Ja Veera tietää kyllä miksi. Ja sitten Sivosen Katjan. Ja meillä on täällä uusi haasteeseen osallistuja hiipii tuolta. En tiedä sainko kuvaan tuolta kissa ystävällisesti katselemaan meitä. Joo, mutta sitten Katjan lisäksi tosiaan Kjelmanin Saakan. Saaka saa suorittaa tämän myös hevosen kanssa, koska sillä se meidän Einari siellä on pihassa. Ja sitten Sanna-Riina Vuorenmaan. Ja 24 tuntia aikaa suorittaa ja tosiaan niin kuin naapurin sanoja lainatakseni, että jos et 24 tunnin sisällä suorita, niin odotan sitten seuraavan kerran kun tavataan niin rekkalasteittain Ottoa siitä hyvästä. Että kiitoksia vaan kaikille osallistuneille. Moi!